No niin. Tervetuloa tänne Tampereen sydämeen Henrys Pubin nurkkaukseen. Kiitti. Oletteko ensimmäistä kertaa niin sanotusti pappia kyydissä täällä Henkan baarissa vai? Ei olla. Toista kertaa. Lost in Musicissa viime vuonna. Okei, okay. About vuosi sitten joo. No. Teille on Lost in Music on tuttu. Jäikö siitä jotain sitten tota? No tuo mies oikeastaan katossa seisoo jäi sille tavallaan. Niin, eli manageri. Se löytyy sieltä vähän niinku. Se on melkein tuota kovimmasta päästä tässä kaupungissa. Niin, joo, se hyvä tyyppi kyllä. Mm. No, siis, joo, oli kyllä tosi hieno festari se, että mä oon kyllä useampana vuotena ollut joko soittamassa tai katsomassa. Että se on kyllä tykkään kovasti siitä meiningistä, mikä on. Niin. Mites Tampereen näin muuten? Ootteko te täällä päässyt käymään? Mehän molemmat opiskellaan täällä. Vaikka mä opiskelen neljättä vuotta Tampereen ammattikorkeassa, enkä mä asunut päivääkään Tampereella. Metsissä on valo aina vapaana, niin se on mennyt aika hyvin sille. Se on hyväksi havaittu paikka kyllä sen kaverin suoraan. Kyllä, siinä nukkuu aina parhaat. Tämä oli tavallaan mun ensikosketus nyt. Joo. Tätä haastattelua. Mm. Haastattelua pyydettiin tekemään, niin miten te olette sitten onnistunut? Onko teillä niin semmoinen underground-maine sitten vaan? Että, mikä tavallaan on teidän se semmoinen kuulijakunta? No mä tein suoraan sanottuna, meillä on ehkä eniten sitä kuulijakuntaa vielä Jyväskylässä. Että kun siellä on, sieltä kuitenkin ollaan onnistettu, niin... Yep. Jyväskylä ja Helsinki tuntuu olevan ne kaupungit tällä hetkellä. Niin tämä on, niin kuin meidän, tämä on, onko tämä toinen vai kolmas? Kolmas Tampereen keikka, että ei ole oikein hirveästi soitettu täällä päin. Enimmäkseen varmaan Helsingissä keikkailla on nykyään. Onko se jopa yli sen ja ohi sen Jyväskylän? On se kyllä. Joo, aika lailla rupeaa. Kyllä mä eniten sieltä. Jyväskylässä on silleen, niin kuin, oikeastaan kaksi keikkapaikkaa, missä me niin soitetaan. Me tehdään Jyväskylässä ehkä kaksi keikkaa vuoteen. Jep. Ehkä jotain sellaisia vähän pienempiä tai jotain. Vähän niinku puoliakustisella setillä tai jotain, mutta siis sellaisia kunnon niinku oikeita keikkoja, niin se on se pari vuoteen, mitä Jyväskylässä voi oikeastaan tehdä. Helsingissä sitten on isommat apajat jo. No joo, no siellä on enemmän paikkoja, missä voi soittaa enemmän kuulijakuntaa, että siellä niinku voi vetää useammin ilman, että jengi kyllästyy ja niin löytyy porukkaa keikalla. Helsingissä on soittu varmaan kuudessa eri paikassa. Varmaan useammassa vielä. Tavastialla semifinaalissa. Mm. Henkassa sielläkin. Onneksissa, Henkassa, Luusessa. Rikottiin Henkan suppari. Elmussa. No niin, rikottiin. Tuliko liian nuorevaa passu? Oli vähän liian. Oli jo, se oli toi Mauri Synabassa, niin rikko. Joo, kuuntelin tuossa teidän soundcheckia. Nyt teillähän on kuitenkin aika jykevä soundi verrattuna teidän albumiin. Niin siellähän on hyvin paljon tilaa siellä. Onko teillä tietoisesti sitten vähän enemmän tämmönen niinku rockimpi lähestymistapa sitten live soundiin vai onko siinä edes niin? On se ehkä vähän, että kyllä me ollaan ehkä vähän niinku tietyllä tavalla tarkoituksella niinku lähdettiin viemään, ehkä sitä albumin soundia lähdettiin viemään tarkoituksella vähän sellaiseen hiisimpään. Niin, vähän kevyempään suuntaan ja sellaiseen niinku just tilavampaan, niinku hyvin sanoitkin, että sitä me kyllä haluttiin, sitä tilaan tuntuu oikeasti paljon sinne leville. Joo, hyvin semmonen jopa niinku 90-lukulainen miksaus, että joo, siellä oli oikein paljon niinku, että ei tarvitse olla kompurat täysillä eikä ympätä ihan joka paikkaan kaikkea tilinää kolinaa. Joo, Mauri on se siinä meidän olkkarissa miksannut. Siinä on myös ollut ehkä se ideana, että me ollaan tykätty pitää sellainen, että voidaan tehdä livenä vähän niinku erilaisia versioita biiseistä edelleen ja sitten soitetaan pikkusen eri tavalla. Mikä ehkä nyt viime aikoina osittain vähän vähentynytkin, mutta silleen, että välillä ollaan soitettu tosi hyvinkin erilaisia versioita biiseistä. Onko se tietoisesti erilaisia vai onko ne semmosia, että tulee 5 minuuttia aina kun menee lavalle, niin hei pojat, mä muuten sitten teen tuossa C-osassa näin. Ei, kyllä ne on ihan enimmäkseen silleen tietoisesti, että... Kyllä ne on sovittuja ja reenattuja juttuja. Halutaan vaan vähän niinku pitää... Vaihtelua. Niin. Jollain artisteilla onkin semmoinen ajatus, että kappaleita ei ole ikinä valmiita, että niistä vaan tietysti nautetaan joku versio. Onko teillä lähempänä sitten semmoista ajatusmallia? Ehkä tietyllä tavalla, että on aina... Oikeastaan ne biisit on saanut lopullisen muotonsa, tai no lopullisen, mutta ne on kyllä, että vaikka ne olisi nauhoitettu, niin ne on senkin jälkeen jäänyt kehittymään vielä, että mä en tiedä, että onko se niinku hyvä vai huono juttu, että se albumiversio tai se nauhoitettu versio ei välttämättä aina niinku kuvasta ihan niinku täydellisesti sitä, mitä se tulee livenä kuulostamaan. Kuinka pitkä aika teillä on, ei siitä kun levy julkaistiin, vaan että siitä kun ne on tavallaan, että kuinka vanhoja biisejä ne on? No ne on about vuoden vanhoja, suurin osa. Se on silloin... Piettiin vähän niinku taukoa keikkajutuista ja kerrotettiin sitä levyä aika lailla. Aina niinku vuosi sitten. Vuosi sitten. Niin, kesän aikana tehtiin aika paljon kaikkia demoja ja sitten kesän, niin, kesä ja alkusyksy aika aktiivisesti niinku ihan kirjoitettiin biisejä. Että, niinku,
viimeiset biisit valmistu sitten tyyliin niin viikkoa ennen äänityksiä. Siinä oli sitten vähän kiire. Mutta eikö ne on monesti aina ne sit single-biiset tulee siellä kiireissä? Aika lailla. Ja te olette sitten levyn myötä te olette taas palannut tien päälle. Onko kasvanut nyt sitten kenttä, että onko ollut uusia mahdollisuuksia, uusia ovia tavallaan lähteä eri paikkoihin? No, no joo, tavallaan me käytiin tuolla heti kun levy julkaistiin, niin lähdettiin sitä parin päivän sisään sitten tuonne Kanadaan yhdelle showcase, kaupunkifestarille, Canadian Music Weekillä. Oltiin siellä viikko ja tälleen näin, siinä oli sitten oli keikkaa molemmin puolin vähän ja tälleen näin, että oli sellainen niin kuin selvä pikku boosti heti sen julkaisun jälkeen. No mitäs kanadalaiset kuuntelijat, kuulostaapa suomalaiselta vai mitä ne tykkäs? Kyllä ne tykkäs. Siellä sitten yksi radiokanava sen jälkeen soitti meidän musaa ja ilmeisesti tykkäsikin. Kai se on ollut siellä soitossa, mikä en oikein ymmärsi. Paha tietää tälleen. Niin, ei sitten niinku, ei meillä kerrota varmaan mitään, mitä siellä tapahtuu niin sen jälkeen, kun niin lähetty, mutta Kanada on pois sitten. Onko se teillä yksi semmoinen vaihtoehto, että aina pitää valita kuitenkin joku maa, mistä aloittaa? Ei voi mennä jokaiseen maahan yhtä aikaa täysin. Niin. No, olisi se varmaan vähän helpompaa tuohon Eurooppaan lähteä ekaan, mutta silleen... Niin, eikö se suomalaisilla bändillä niin klassisesti ole se Saksa? En mä tiedä, varmaan siinä menee ovet aukeaa, että ollaan niin valmiita menemään ihan mihin vaan, että ei meillä ole silleen niin mitään. Onko teillä mitään semmoista ajatusta, että ehkä joku tietty maa, ehkä tietyn ikäinen, onko teillä joku semmoinen, että tämmöinen ihminen saattaa tykätä meistä enemmän kuin joku toinen? No kyllä se on varmaan niin kuin suurimmaksi aika nuoret ihmiset, ainakin ketä me itse ajatellaan, mutta sitten hassua, että tuntuu, että keski-ikäiset ihmiset tykkää hirveästi. Joten kyllä meillä on yllättävän paljon ollut niin kuin vähän muutakin kuin nuorisoa, niin kuin ketä on tykännyt, koska meillä kuitenkin on näköisin soundin valmista 80-90-lukua, niin tuo niitä faneja, jotka on silloin ollut nuoria. Ketään ei käännetä ovelta pois. Ei missään tapauksessa, että kyllä tämä on ihan kaikille tämä musiikki tehty. Sehän on, taitaa olla semmoinen vähän suomalainen juttu, että monesti soitellaan tietynlaisiin kellonaikoihin. Jep. No, on tullut kommenttia, että viikonloppuisikin alkaa aikaisemmin keikät, että ei näin, mutta no, eihän tässä nyt... Onko siellä soittajalle väliä? Ei sinänsä. Vähän riippuu, että miten töitä seuraavana päivänä. Oletko sitä vielä kaikki ihan niin sanotusti päivätöissä vielä, vai elääkö joku unelmaa jotain? Elääkö? Nyt olisi aika nostaa käsiä. No, mikä se on, että... Niin, kaksi ainakin kävi koulua jo. Joo. Kyllä tässä aika lailla töiden merkeissä menee aika suurimmalla osalla. Vaikeuttaako se sitten bändissä olemista? Joskus se voi olla, että ei oikein millään sitten välttämättä jaksa inspiroitua, jos on niin kuin... No, inspiroitumisesta ehkä, mutta silleen, niin kuin, ei se ole vaikeuttanut ainakaan mitään, niin kuin, että kaikki on kuitenkin aina päässyt keikoille ja treeneen, että ei tullut mitään semmoisia juttuja. Ei me olla keikkaa ikinä taittu peruuttaa joiden takia. Entäs toisinpäin? Sitä joutuu aina välillä tekemään. Se on vähän välttämätön välillä, että kun ne keikat sopii tarpeeksi aikaisin, niin ei ne vapaa vertoa, niin sieltä löytyy. Teillä on yksi levy nyt takana. Se määrittää, minkä pituisia vedoista tulee, mutta onko teillä sitten tavallaan albumin ulkopuolella materiaalia tai metestä sitten lainaatteko jostakin toisaalta sitten, jos tarvii pidentää sen? Joo, ei, kyllä me lähinnä omia biisejä soitetaan tosi harvoin. Siitä on pitkä aika. Ei me ole soitettu. Ei varmaan. Niin, saattaa olla enemmänkin oikeastaan. Et me ei ihan hirveästi ollut niitä soiteltu. Onko teillä sitten levin ulkopuolella sitten materiaalia? Joo, meillä on niitä vanhoja. Yksi EP ja yksi sinkku. Niin, niitä ei löydy sitten levyltä, niin niitä biisit, ne on vanhempaa materiaalia. Joo. Minkä pituisia keikkoja te yleensä vedätte ja mikä on semmoinen niinku optimista, missä niinku bändi sweet spotti osuu johonkin? Se on varmaan 45 minsaa. Meillä on kuitenkin aika tiiviitä nuo jutut, se on harjoiteltu aika lailla silleen, että niinku biisin perään. Että joo, että siellä ei väleissä ei hirveästi tapahdu mitään ylimääräistä, että se niinku niin biisit lähtee heti perään, että me tykätään pitää se, että se on todella musiikkipainotteinen se keikka, että siellä ei hirveästi höpistä välissä. Joo. Niin, siitäkin on kahta koulukuntaa, että toiset tykkää kyllä kertoa siellä. Stand-up-komiikkaa ja tämmöistä. kyllä. Joo, meillä ei sitä ole, että se on... Turpa kiinni ja soitetaan. Niin, aika lailla. Siinä on jotain hienoa kyllä siinä, että antaa musiikin kuulua puolestaan. Niin. Se sopii ehkä meille parhaiten. Joo, ja teillä oli kuitenkin hyvin tarttuvaa. Siis, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, ettei ollut ollenkaan tuttu orkesteri itselle, mutta tässä tänään kun levyä on kuunnellut, niin siihen oli niin kuin helppo päästä kuitenkin sisään. Että voisin kuvitella, että tämmöisessä Henrys-pubissakin, missä ehkä tänne tulee ihmiset
riippumatta esiintyjästä mahdollisesti, niin sitten täältä tulee teille sitten uusia levykuulijoita sitten. No toivotaan, että se on aina. Lost in Musicin keikka. Tämä oli siis melkein täynnä silloin, se oli ilmanen se keikka myöskin. Niin. Että ei ollut niin iso kynnys ihmisille tulla. Helppo myyä ilmanen keikka loppu. Mm-hmm. Mutta helposti suuri osa yleisöstä oli kyllä semmoisia, ketä ei tunnettu. Mm. Ja ihmiset tykkäsivät, oli aina mukava nähdä, jos joku muukin tykkää kuin äiti niin. Ja äänimies. Ei, mutta se on, jos äänimiehen saa tykkäämään, niin se on aina suuri voitto. Jee, se on kyllä niin, mutta jos on oma äänimies, niin se on toivoa. No, sekä niin. Aina niin varmaa. Se on kyllä joo, on se artistilla aina semmoinen tietynlainen niin kuin näytön paikka, että jos, tai että kun sinne tulee niitä tuntemattomia tai niitä, jotka ei ole siis musiikkia kuullut millään tavalla ikinä. Ja bändi ihan tuntematon, että jos niitä ihmisiä saa käännytettyä sinne omalle puolelle, niin kyllä se, sitten, se on hyvän keikan merkki, että se on tietysti sellainen tavoitteena. Ja kyllä meillä varmasti niin kuin jokaisella keikalla niin niitä on, niitä ihmisiä, niin kuin suurin osa varmaan. Onko teillä joku, on hittibiisi väärä termi, mutta tavallaan semmoinen, että mikä aina se on tuossa odottaa, että no niin, että kohta lähtee pojat. No oikeastaan, tai se on itse semmoinen biisi, mikä ei ole edes tuolla levyllä, jos ei. Mikä meillä on niin kuin livenä. Puhutteko samasta kuin mä? Mä oon varma. Okei. Head First. Se on siltä meidän edellisestä epätä. Kyllä se on itselle ainakin. Se on aika vanha biisi. Mutta se on semmoinen, että jos ei muuta, niin itselle ainakin. Niin sinä lähtee adrenaliini rullaa kyllä aika hyvin. Että. Varmaan kun se on nopein biisi, niin se niin. Se on aiemmin ollut aina lopussa, mutta se strategisesti siirrettiin vähän aikaisemmin, se on aika kovempaa kuin alusta. Nyt kun te rundaatte, niin onko teillä suunnilleen aika kiinteä tällä hetkellä sitten settilistä? On se ollut, nyt ei ollut niin kuin tämän kesän aikana ainakin silleen lähestulkoon sama. Mutta kyllä me aina silleen niin jutellaan sitä ennen keikkaa vähän. Että kyllä, se elää, niin. Kyllä se elää. Mutta semmoinen runko on ollut. Niin, tietää, että mitkä biisit on, niin kuin mitä voidaan soittaa. Että ei me lähetä mitään niin kuin supervanhoja sieltä enää ehkä kaivelee. Että yhtäkkiä jostain vuosien takaa. Että kyllä se koostuu enimmäkseen niistä albumin biiseistä, mitä me nyt tässä livenä soitetaan. Sitä tietysti, mikä on tällä hetkellä käsin, sitä kannattaa. No sitä mieluiten joo. Eniten puffata. Hei, tänään Henrys Puff, mitäs tästä seuraavaksi, missä teitä voi muualla nähdä sitten sanotaan seuraavan kuukauden parin sisään? Me nyt pidetään vähän tätä keikkataukoa tässä. Seuraava keikka taitaa olla Jyväskylässä sitten. 24. lokakuuta. Joo, et silloin parin kuukauden päästä vasta. Sinne siis. Ja ei muuta kuin viimeiset terveiset tässä näin kaikille kuulijoille ja hämmästelijöille. Terveisiä. Paljon terveisiä. Kiitos, ei kauheasti pojat. Ei mitään muuta kuin hyvää keikkaa. Kiitos.